Eli meillä on tämmöinen digitaalinen viihdekeskus, jota tarjotaan asiakkaille, jotka on palvelussa passiivisena, esimerkiksi parturikampaamossa, tai ne odottaa palvelua esimerkiksi lääkärille, autokatsastukseen, kaikkea semmoisia, missä asiakas joutuu odottamaan palvelun pääsyä. Tämä projekti lähti käyntiin vuosi sitten ja ensimmäiset kappaleet toimitettiin asiakkaalle puoli vuotta sitten. Nyt meillä on ollut pilottivaiheessa 100 tablettia käytössä ja niillä on noin 10 000 käyttäjää kuukaudessa. Eli teillä on siellä eri medioita? Meillä on siellä eri medioita, pääsääntöisesti niin sanottuja maksullisia aikakauslehtiä, noin parikymmentä, joiden arvo on noin 120 € kuukaudessa tilattuna. Vuokra on noin, riippuen kappalemäärästä, noin 19,90 € kuukaudessa. Just näin. Ja se pitää sisällään sen kaiken sisällön sitten, mitä se on? Joo, se pitää itse laitteen, sisällön, etätuen, vakuutukset, käytännössä ihan kaiken. Voisin kuvitella, että jos te sitä 20 kuukaudessa vuokraatte, niin se ei ole teidän bisnes. Eli mikä teidän bisnes, oma bisnesmalli on? Joo, eli meidän bisnes tulee siitä, että me pyöritetään mainoksia tuossa tabletissa ja idea on siinä, että kun me tiedetään, missä meidän tabletit on, niin me pystytään ajamaan sinne semmoista mainontaa, mikä just sitä asiakasta sillä hetkellä kiinnostaa. Eli jos hän on parturikampaamossa, niin häntä todennäköisesti kiinnostaa kauneus ja terveys enemmän kuin muut asiat. Jos hän on autokatsastuksessa, niin häntä kiinnostaa autoiluun liittyvät asiat. Te pystytte kohdentamaan sitä? Me pystytään, on täysin etäohjattavia jokainen laite, ja me tiedetään, missä nämä laitteet on. Ja kun me tiedetään, missä nämä laitteet on, me tiedetään, missä moodissa se asiakas on siellä. Mitä kaikki lehtiä? Sä kerroit A-lehdistä, että te olette tehnyt A-lehtien kanssa diilin. Joo, meille tulee 2 viikon päästä uuden päivityksen myötä tulee A-lehtien kaikki 19 maksullista lehteä velotuksetta Yellowtap-asiakkaiden käyttöön. Aika siistiä. Ja sitten meillä on tietysti esimerkiksi Ilta-Sanomien verkkosaitti. Eli jos ajatellaan, että parturikampaamo yrittäjä ostaa aamulla Ilta-Sanoman ja asiakas tulee kello 15 palveltavaksi ja heille annetaan tämä aamulla ostettu paperinen lehti, niin sehän on eilistä uutista. Eli todennäköisesti asiakas on lukenut jo monta kertaa sen. Kyllä. Ja meillä se tietysti päivittyy reaaliaikaisesti tuohon meidän laitteeseen, koska meillä on koko aika datayhteydet auki. Ja toistaiseksi me ollaan niin pieniä, me ollaan pilottivaiheessa, että meillä on kontaktoitu hirveästi meidän mainostaja-asiakkaita. Mutta nyt tässä muutamien viikkojen aikana mä oon ollut yhteydessä eri medioihin ja ne on kyllä ollut kiinnostuneita tarjoamaan heidän omille mainostaja-asiakkaille myös tabletissa tapahtuvaa mainontaa. Ja meillähän on hyvä puoli tietenkin se, että me pystytään olemaan interaktiivisessa suhteessa tähän asiakkaaseen. Me voidaan heti kysyä häneltä jotain ja saada palautetta. Kyllä, ehdottomasti. Mitä teillä on pilottivaihe lopuillaan, eikö niin? Kyllä. Mitä te haette nyt? Et esimerkiksi Arctic 15, mitä te haette tältä? Itse asiassa me haetaan sijoittajia, että meillä on tavoitteena saada tämän vuoden loppuun mennessä 3000 tablettia Suomessa asiakkaille ja sen jälkeen lähteä tuonne ulkomaille. Että kyllä meillä on ihan kansainvälinen bisnes tässä mielessä, että meillä on tuolla Tekesin rahoitusputkessa ja käytännössä ollaan saamassa sieltä se NY-ohjelman rahoitus. Okei, hyvä. Onneksi olkoon. Ja siihen tarvii sen 30% sitä omaa rahaa, Joo, että se on kumminkin satoja tuhansia, että etsitään siihen sitten sijoittajaa. No itse asiassa tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon tämmöisessä Slush-tapaisessa kasvuyritystapahtumassa ja mä oon vaan pyörinyt täällä ja tavannut tuttuja ja vähemmän tuttuja ja ottanut hihasta kiinni ja mennyt juttelemaan tästä meidän konseptista ja ihan ok. Hyvä. Joo, tämä tapahtuma perustuu tapaamisiin ja sen takia tämä on rakennettu tällaisessa kompaktiksi, että täällä on helppo nimenomaan nykiä jengiä hihasta. Kyllä, ja se huomaa näistä leideistä, että nämä on tämmöisiä niin talokokoisia. Joo, kyllä, ei piilotella, että kuka tässä on. Ei, nimenomaan. Hei, ei mitään tsemppiä hankkeeseen, kuulostaa oikein hyvältä ja toivottavasti saatte rahoituksen nopeasti kasaan. Ja Hockeystick Model. Kiitoksia. Hyvä, kiitti.